Chilli kesä. No niin, terve kaikki. Ollaan tosiaan saavuttu tänne Berliiniin ja tultiin tämmöiseen paikkaan Berlin Dishes Steaks -restauraan ja live musiikkia. Kuva reissu sinne. Akustisella laittaa aika hienosti menemään siinä. Ja tästä pari bissejä kun tulla pöytään. Kyllä nyt niinku kelpaa. No niin, nyt ollaan matkalla tosiaan sinne Olympiastadionille ja sinne olisi tarkoitus mennä heittää vähän keihästä ja sulla jotain moukaria. Saa nähdä, mitä ne antaa meille sen niitä vehkeitä. Tässä on nyt yksi minuutti ruhleeteni ja pari pysäkkiä tosiaan olisi matkaa sinne. Käydään vähän juoksee samoin kalkkiviivalla, mitä Bolttikin on muun muassa lentänyt. Tulee varmaan ihan nasta. Berliinin upeaan eläintarhaan ja siinä takana näyttää kylmielävänä nurkka. Suoraan Afrikasta. No niin, tervehdys vaan kaikille. Ollaan vieläkin täällä Berliinin eläintarhassa. Nyt on löydetty sarvikuot. Aikamoinen otus. So how is Finland in the summer? Very nice. Seat of several employers associations here in Berlin, the capital of Germany. Krapula on kova. And the next building. Nyt on kova krapula. Se vähän. Yeah. Terve taas vaan kaikille. Eipä muut sano, kun kelejä pitele. Ollaan tässä Alexanderplatzilla ottaa vähän pronssia. Keskellä kaupunkia katsellaan vähän maailman menoa. Ai että siellä on kuvat TV. Saksa korkein rakennus.